Sen muodostavat laulavat siskokset Anja ja Anni Koivisto. Ja suden tunnelma. No niin, nyt olisi ylitettävä tää nivapaikka tässä on. Vettä aika paljon enemmän mitä kesällä. Asfaliisäntä heittää pitkät housut pois, ne kastuu kuitenkin. Kumisaappaassa ei riitä varsi. Onpa kyllä. Joo, ei ois saapas riittänyt. Joo, on kivikengessä. Kivikengessä. Onko se nyt siedettävä saada? Ja tähän kroksit ja sukat tuohon kuivamaan. Sitten lähden kohti Rovipään huippua. En tiedä meneekö sinne valmista polkua. Koska on sillä varmaan moni muukin käynyt tässä leirissä ollessaan. Tuolla se on varvikkaa, niin tuolla pystyy kyllä kulkemaan. Ja käympä katsoa, että mikä nuo haavat on tuonne kaatanut. Lähellä puoli matkaa korkeuserossa. Hyvin näkee täältä, miten äkkiä tuolla syvenee tuo lampi kummallakin rannalla. Samoin tuo iso Rovijärven rannat on syvät. Joo, tää ruskea mikä alas hyvin erottuu. On Koneroa. Tuossa alkumatkasta oli täälläkin puolukkaa ja sianpuolikkaa ja näin. Kukkia tuossa oli alalla kimalaisia mukavasti noissa kukinnoissa. Vai tuuli käymään, että kohta pistetään takki. No. Nyt ihan leiri pois näkymästä, kun kiipeän tää vaara rinna on tämmönen pyöreä, niin se peittää näkymä. Tuolla kuuluu kohina tänne asti se. Ja Hirvasjärveä näkyy pikkasen. Laskee tuohon. Pikku Rovijärve. Eilen tulin tuolta tuon Jyrkänteen takaa Iso Rovijärve, semmoista lahdet. Koska tuossa on jyrkännettä niin pahasti tuossa, niin kiipesin tuosta korkeamman kohan yli
Se on muutaman metrin korkeammalla kuin tää rovipää. Tuulipää näkyy tuolla kaasuessa. Ups. Siellä on Hervasjärvi ja tuolla rajapää näkyy tuolla korkeampana. Niin kuin sanoin, niin maisemat tässä vähän järvimaisemat huononnee, kun tää on tämmönen pyöreä tää rovipää laki, niin se pyöreä estää näkemästä tuonne alas. Joo, tässä on korkeuspiste. 245,6 metriä. Mitäs kello näyttää? 249 metriä. Tasan 100 metriä nousua. Alla on Pikkurovijärvi. Mielenkiintoista, miten erilaista on Pikkurovijärven toisella puolella ja sitten tämän järven täällä rovipään puoleisella päällä on tommonen männikkö ja sitten toinen puoli on taas ihan vähäpuistosta. Lähes puutonta kivikkoa. Rajapää näkyy tuolla ja tuosta on nuo järvijono jatkuu, siinä on Kalaton ja Ristijärvi. Ja sitten Rautasen kuru alkaa sitä 137,1 järven kohta. Kävelen tuosta kautta, mistä näin eilen ja tänä aamuna kotkan lentävä. Eilen se laskeutuikin tuohon. Tässä oli silloin poroja, en tiedä hätyttikö niitä vai. Johonkin tähän kivelle se laskeutui eilen se kotka hetkeksi. Kun istuskelin tuolla keittopaikalla ja kattelin kiikarilla ne poroja, mitkä oli tässä rinteessä. Se kotka tuli äkkiä siihen minun kiikariin näkyviin ja koukkas katsoi niitä poroja. Se kävi tässä kiven päällä istumassa, mutta kun ei ollut kameraa hollilla, niin eihän siitä nyt kuvaan. Aamullahan se lenteli tässä. No makka tuuli taas tänään. Myrskykohan nuo haavat on pyyhkässyt kesänä nurin. Kaikki on samaan suuntaan kaatunut, niin se vähän viittaa siihen. Mänty kasvanut tällä rinteellä näinkin isoksi. Polttopuuna kun saa käyttää maahan tippuneita oksia ja risuja, niin tuossa olisi polttopuuta, mutta enpä taida jaksaa raahata. Joo, kyllä nämä on juuri näin kaatunut. Ennenkin on ihan juurakko näkyvissä. Se on ollut melkoinen puuska, joka on kaatunut. Joo, niitä on tuossa rinteessä aika paljon. No, jonkun verran haapaa elossakin, mutta haapahan tekee lehdet tosi myöhään, paljon myöhempään kuin koivu. Joo.
kelkkailijat taitaa ajella tästä aina, mutta joskus. Näkyy kelkan telan jäljet ja jalaksen jäljet. Kiva paikka. Kosteella siellä sumulla ihan tuo järven rannassa, jossa on kaikkein kostein. Kun se haapaa on. Siinä on urakkamiehen makkaratikku pystyy paistamaan useamman makkaran kerran. No niin. Siinä on kroksit ja sukat säilynyt. Kokeilisikohan, että pystyykö kiertämään nuo lahkeet niin ettei tarvitsisi housuja heittää tuossa purun ylityksessä tai nivan ylityksessä. Tässä on nyt se vähän syvempi. No niin. Ja kuiva. Sitten kohti leiriä. Sillä kylmä kangistaa pian. Ei tuolla niin kylmää on sitä tullut läpi talven uittui avannossa. Paljon lämpöä. Olisiko 6 asteesta vesi? Ilmahan on varmaan 18 ainakin. No niin. Siinäkin on semmoinen hyvän kokoinen harjus. Kaikkia uistimia on tarjonnut, mikä ei kyllä. Pitäisi olla Perhokoskella, mutta sitten napsimaan tuosta pinnasta joskus surviessa äsken. Taitaa harjuksilla olla kosiomenot, kun ei ole uistimesta kiinnostuneita minkään verran. Ainakin 60 laittaa harjuksia. Tässä onhan näitä enemmän kuin tuolta alhaalta tullut lisää. Rakkautta ilmeisesti. Alkuun viimeinen heitto nyt tällä lammalla. Syvyyttä on, mutta missähän kalat? Vedet on kyllä tosi korkealla. Tuossa on
normaalisti kuivalla maalla olevaa heinää ihan tuolla veden alla. Taitaa mennä letunpaistoksi tänä iltana, eikä kalan paisto. Tänään on ollut lämmin päivä, niin alkaa koivun lehtikin ruveta kasvamaan. Ei montaa päivää, kun ne on jo puhjenneet. Tästä kun pitäisi selvitä. Selvisin mä tästä Rinkan kanssakin, kun tuli eilen. Löysin tuolta melko tuoreen porosarve on vielä tuo veri, mitä on valunut siitä, kun se porosarvi irtoaa, niin nekään ei ole huhtoutunut vielä pois. Jätän tuohon lähriin tämmöisiä kanalla. Puolenkymmentä harjusta on tuossa Nivan niskalla, mutta ei kelpaa mikään vie. En tiedä näkyykö videossa, mutta juuri ui tuossa pinnassa olevan kiven taakse. Tuohia näitä kaikkein suurimpia, mitä löytetäänpäs sille. Ei minkäänlaista elettä tee. Ei vaikka päähän osuu uisti. Tuossakin on tuossa minun varjosta 2 metriä eteenpäin. Ihan kun on estävä, niin ei mitään reaktiota. On liian pieni tää. Lasten leikkikalulasta. Ei uskalla heittää, tiedä mihin tippuu. Tässä on niin korkeat reunat tässä paistinpannussa, että on hankala. Kyllä tässä kalamapaisto onnistuu hyvin, mutta letun kääntö on vaikea. Ei siitä tule mitään. No onnistuu. Vähän rikkonainen lettu. Kyllä ne pureskellessa tahtoo mennä kuitenkin. No melkein. Sitten tää paras vaihe. Kahvia en viittinyt käyttää. Joutuu sitten yöllä juoksemaan vessassa. Näkyy ulkona asioilla. Vaikka näistä nyt ihan pyöreitä tullut mutta ei sitä ole makuun vaikuttaa. Sitten se
Ikävin vaihe tuossa latun syönnissä tää tiskaus. Tiskaushomma. Ei oikein tule kylmällä meillä lähde. Se keitellä välillä vähän. Ai kun kuuma. Mä enää kasvaa. Ja se keväällä. Mä näen tästä syvään purunista. Taas tiskataan. No niin, leiri on pakattu. Torstai-aamu. Päivä alkaa taas tuonne Pikkukosken ylityksellä. Jätän tuon eilen löytämäni sarven tuohon jollekin, jos vaikka on tarvista. Patikkapelissä Vitikkannella. Joku meloja ehkä olisi. Halutessaan löytyyhän noita tuoltakin menittää maastosta. No niin. Kaikki mukana. No. Vesi on varmaan lämmennyt eilisestään paljon. No siinä vähän näyttää siltä, että tänään se rupeaa satamaan. Taas. Ei jostain tästä hämäili. Onks tää mitään kiviä? Tässä on polveen asti. On tää aika kylmä vielä tänäänkin täällä. Tähän kun on rinkkaselässä, niin vähän lyhempiä askel. Onpas tuonne kiven päälle istumaan, kuivattelemaan jalkoja ja vaihtamaan kenkiä. Ei ole matkaa. Onpas huomannut ottaa tätä vettä ennen kuin laitoin rinkossa.
lähden kohti tuota Rovijärven pohjoispäätä, mistä lähtee laskemaan Utuajokia. Tän kattoo, jos pääsis jostain kohden Utuaa jo yli jo tänä päivänä. Menen tässä tätä rantaa pitkin ensin tuonne ainakin lähelle tuota seuraavaa vaaraa, joka on Rovipäästä länteenpäin. Katon sitten, että jatkanko rantaa pitkin vai jos on hyviä polkuja, niin ehkä jatkan taas sitten. Nousen tuosta tuon vaaran tältä puolelta vähän matalammasta kohdasta. Ei tää tuuli nyt haittaa. Mä arvelin aamulla, että mä lähden siitä satulasta nousen, että pääsee tuulensuojaan, mutta ei tää nyt sillä puhalla kuin aamulla, kun mennessä lähti tarppikäsistä. Kaikki tavarat piti pistää aina paino alle, ettei tulivene mennessä. Kevyemmät tavarat. Kelonpätkä, ontto. Sitä havukka ajatteli, jos sanottu, että huolainniekka. Eipä ole kukaan vielä polttopuuksi kerännyt. Tässä on hyvin varustettu leirintäalue. Savustuslaatikot ja kaikki. Kalat. Toistaiseksi polku jatkuu vielä tuossa rannalla. Että jos olisi sitä satulasta lähtenyt, niin olisi pitänyt jo ehkä tuosta nousta, mutta minä nyt katson, että jatkuuko tämä polku pitkin rantaa. Että silloin jää korkeuserot vähemmiksi. Hienot jyrkänteet on tuolla Rovijärven Iso-Rovijärven eteläpuolella. Sen takia, kun siirryin tuolta edellisestä leiristä, niin kuljin tuolta yläkautta vähän kauempaa tuolta, koska ihan tätä rantaa pitkin ei pääse. Kun on tuota jyrkännettä pitkän matkan. Hienon näköistä. Olen tässä suunnistamassa vähän niemekkeen poikki tuonne Utuajoen lähtökohtaan. Ihan mä pelkällä suunnalla, kun tässä on tää hankalasti luettavissa tää maasto. Liian pieni mittakaavainen kartta, ettei sitä pysty suunnistuskartaksi sanomaan tai vertaamaan. 1:45 000 tai mikä mulla on tää kopioita. Täällä vesi vähän laski. No. Sinne päin. Otin suunnaksi luoteeseen. Sattuu jonnekin sinne rannalle tai jonnekin.
Ei se niin tarkkaa ole, kun sitä nyt ei yli huomaamata pääsekin. Toivottavasti jotenkin muuten päin. Hyvin asunto kohdallaan. Paljonkohan on tuolla männyllä ikä? Tämä on ihan selkeästi eri ikäpolvea kuin nämä ympärillä olevat puut. Tässä on Utuajoen lähtöpiste, eli tällä puolella on Iso Rovijärvi. Tämä onneksi laskee tässä useammasta kohin, niin ehkä kaikkein pahin paikka on tuolla on tuo vuolaspaikka, se voi olla kaikkein syvin, että voi olla viisasta heittää kuitenkin housut pois kokonaan, ettei nyt kaastu lahkeet sen takia. Tästä minä nyt lähden yrittämään, että tuolla olisi muutaman 100 metrin päässä ehkä seuraava paikka, josta voisi yrittää. Ja sitten lähdetään katsomaan, miten tuossa on vettä ylityspaikalla. On tästä ainakin joku tullut yli, kun tuossa on tämmönen keppi. Tukikeppi. Tuosta. Kivikosta välillä hyötyäkin. Pääsee aika pitkälti kiviä pitkin. Joo, tässä ei ainakaan ole kovin paljon. Pohkeeseen. Toivottavasti kaikki tavarat on. Ups. Tuolla on tuo vuolaskohta. Se on tässä jännittää eniten. Jaha. Yrittäisikö sitä tuosta yläpuolelta vai? Tuolla on varmaan matalin kohta. Joo, tässä on syvää.
Tuosta varmaan noihin kivien kautta. Pajutkin on siinä vähän vasta. Tässä on nyt se hankalin paikka. Vettä on aika paljon. Onneksi. Turhaan heti housut pois, ei olekaan polopäivästä. Sen verran kapea oli tuo syvä kohta, että pystyi harppaamaan siitä yli. Iso-Ruijärvestä näkyy laskeva vesi tänne toisestakin kovin alas, mutta se yhtyy sitten Uutilanjokeen tuossa vähän matkan päässä. Tästä virtaa selvästi pienempi määrä. Täällähän on oikein koski. Putous. Metrin verran putous. Tästä näkyy porot. Eli kannattaa aina seurata reitti, mistä on porot mennyt, niin se on paras väylä. Melkoista kivikkoa tässä Iso-Ruijärven pohjoispuolella. Olen suunnistamassa tässä kohti Tuulijärven pohjoispäätä. Reitin valinta ei ole mitenkään mukavaa. Aika onnistunut. Ei ole oikein porotkaan täällä liikkunut. Mutta melkoinen kivikko. Mistähän tuonkin ohittaa? Vielä on tuolta. Sanoisin, että sauvoista on aika paljon hyötyä tämmössä. Vasemmalla puolella on 169,3 korkeus luvulla merkattu järvi. Ja tässä on tämmöinen pieni
lampi, että tästä suunnistan tuossa Selänteessä olevaa laaksoa, vai miksikä sitä sanoisi, satulaa kohti. Ei tarvitse kiivetä tuonne nyt. Tietysti voisi siitä olla kivat näköala. Se ei vielä näy se Selänne, joka on ihan kallio. Etualalla on tämmöiset lampikaksoset ja joo, eli tuolla on tuulipää. Pidin tässä taukoa ja vaihaan takaisin nuo polkujuoksukengät, kun tää ilma, eikä sää poutaantui, se ei enää rypsi vettä niin kuin tässä pitkin matkaa sieltä Uutuajoen ylityksen jälkeen. Tosin niin vähän se on satanut kaiken aikaa, että ei ole maasta kastunut, että ihan hyvin olisi pärjännyt tähänkin. Niin, tästä olisi nyt vielä melko vähän matkaa tuossa edessä on se näiden selänteiden välinen satula ja siitä on jo mennä ja se tuossa kohta sitten näkyykin Tuulijärven pohjoispäin ja johonkin siihen leiriin nyt tänään hyvissä ajoin, kun sitä sadetta luvattu silloin kello 16-17 alkaen vähän rankimmin. 7 kilometriä on tullut nyt tänä aamuna siitä Rovipään luona olleesta leiristä, missä olin 2 yötä. Kamerasta loppui akku, niin vaihoin tämän akkukahvan nyt sitten käyttöön. Enduro-akkuja on 3, mutta ne kaikki on nyt jo tyhjentynyt. Tässä on vielä virtaa, pitää ladata tuolla leirissä. Tuossa edessä näkyy ihan tuo Tuulijärven pohjoispää, josta se lähtee laskemaan vesiä kohti Uutuajokea. En muista, oliko tuolla joella sitten joku nimi. Tässä on jonnin verran kivikkoa kuitenkin. Tää lähti etsiä poron polkua tuosta, mistä ne on kulkenut. Tuossa on ainakin niin paha rakka kivikko, että ei tonne. Tuolla näkyy ainakin polku. Tuolta Notkosta tulin jo vähän kiertämään, kun tuossa oli louhikkoa, niin poronpolkua ja tulin nyt sitten tähän järven päästä Pakanajoelle tai Jankkilaan menevälle Ruijan keinolle. Tämä on tullut kuljettua osan matkaa tästä aiemminkin. Tuulijärven pohjoispää on siinä. Jatkan nyt tätä polkua tuonne pohjoiseen päin. Tai mikä ilmansuunta nyt tässä onkaan. Koilliseen päin jonkun matkaa ennen kuin löytyy hyvä leiriytymispaikka. Mä heitin rinkan pois selästä. Vähäksi aikaa niin tuntuu, että lentoon lähtee kun kävelee, kun on niin kevyt askel.
Tässä ei ilmeisesti ole rujankeinon merkkiä, vaan vähän tuoreempaa. Tuolla näkyy toinen. Eli tästä varmaan menee moottorikelkkareitti, että Matsarin erämaan rajahan on just tässä joessa. Tämä on erämaan puolella. Ja myös katsoa tuossa tällaisessa paikka, missä vaimon kanssa joskus tostakin vuotta sitten pidettiin ruokatauko. On just tommonen kiva kalliotöyräs. Tässä on muuten näitä silakallioita, niin kuin äsken tuossa toisin mainita, niin näitä jatkuu tuonne Koilliseen joen molemmin puolin pitkän matkan. Joo. Kyllähän tässä vettä virtaa aika tavalla. Kahlaushommiin joutuu menipä mistä ja aika vauhdilla tulee tästä. No, pitää katsella tuolla on yksi mahdollinen paikka. On mitä ehkä tuossa alempana. Tässä pidettiin silloin vaimon kanssa evästauko. Kokkailtiin tässä tulosuojassa kaasukeittimellä trangilla. Joo, siitä laskee hienosti. Onpas siinä hauska halkeama kallios. Melko säännöllinen. Polku jatkuu tuonne päin. Tällä kohdin tää on tää polku kartalla pikkasen väärässä paikassa. Mitä erottuu? Polkuja. Tässä on tämmöisiä kivimerkkejä. Tuolla näkyy edellinen. Ja tässä näitä kivikosoja näkyy eteenpäin. Tää tosiaan tää kallio tälleen viipaloitu tämmösiä siksak halkeamia ihan paljon. Muutenkin tää kalliohan on tällaista vähän niin kuin lyskittäistä. Lyskekiveä tää on kyllä tää graniittia, mutta on tosiaan näitä halkeamia sekä vaaka- että pystysuunnassa. Tuossa on oikein semmonen näyttävä halkeama tässä edessä. Jättiläinen kyljettömistely. Kalliot hajalla. Oi pohja-akka.
Tässä on reittimerkki. Joo, siinä on ikivanhat pöllit, pitkospuut. Saattaa päästä kiveltä toiselle. Se on oikein tiheä merkintä. Tuosta se on sillä tämmönen leiripaikalla. Alkaa tuo jalkoihin joka. Kivasti tuo joki tuolta Tuulijärvestä laskee tänään Uutuan jokea kohti tämmöisen kallioalueen kautta, jossa on pieniä portaittaisia koskia useita. Tässä on vähän tämmönen isompi korkeusero. Vesi virtaa tästä kallioiden välistä. Kyllä on kirkasta vettä. On niitä silokallioita tässä. Kuvailin. Siis tämän päivän matka alkaa taas joen ylityksellä. Tuokin onneksi jakautuu moneen eri haaraan, että se ei ole niin syvää. Katsotaanpas vielä, että on kaikki kamat mukana ja paikka siisti. Olisi tästä ehkä voinut päästä kumisaappaassakin, mutta mä en ainakaan tarvii aprikoja. Pääsekö vai ei? Tuo kävi heillä.
Tässä kannata kiertämään. Vielä olisi kumisaappaan varsin riittänyt tuosta. No sen tästä päästä saappaalle. Hyvä se on välillä pestä jalka. Monta haaraa on kyllä tässä. Tässä on laskujoissa. Sillä minä olen saappaalta laittanut, kun varvikkokin on kuivannut. Ajattelin lähteä ihan polkujuoksukengästä tuolla. Tuolla on hyvä kivi, jossa oli suorittaa toimenpiteitä. Käydään vettäkin hakemaan. Kuivataan hänet tuli jalkaan. Tästä lentää paljon lentokoneita yli. Ilmeisesti tuo Oslo Kirkenes lento suoraan lentänyt, se lentää sekä Ruotsia että Norja, eikö Suomen yli tästä suoraan tuohon Kirkeneesiin, eihän se kaukana olekaan. Niin illalla yksi kone lensi aika matalalla. Myötätuuleen lentää nyt, se joutuu kieppaamaan tuolla tuosta meren yllä pienen lenkin, että pääsee vastata laskeutumaan. Joo, leiri oli tuossa Männikössä tuon Monihaarasen joen takana. Nyt minä lähden suunnistamaan tuonne kohti Vainosjärveä. Näin siinä joskus käy, kun pelkällä sunnalla lähtee kulkemaan, niin joutuu melkoiseen kivikkoon. Se suunta näyttää. Tuosta jostain kivien välistä. Ai paljon. Siellä näkyy se lampi. Se olisi tarkoitus kiertää eteläpuolelta. Elikkäs tuo lampi.
Silloin ei tarvi enää suuntaa katsoa, kun näkee tuon veden tuolla. Tämä nyt niin paha kivikko ollutkaan, mitä tässä yhdessä kohin näin. Vanha kelo sitä maatuu pikkuhiljaa. Jäkälä ja puolukka, kaarnikka eli variksen marja alkaa ja vallata. Käyttää kasvualusta. Melkoista ylös alas kiipeilyä, kun on tätä pientä kumparetta. Tulen tähän Vainosjärvi vähän näkyy siellä. Ja tässä on Kalatonjärvi siihen kapealle kannakselle ja pienen lepotauon, mutta pitää tulla sen verran paljon, että pitää tästä suojapuolen rinteeltä etsiä suojainen paikka. No viipalaksi vähän piipsjörkkiä. Ei ole paljon pölvää, mutta vähän vettä ripäksiä. Tästä astuu Kalatonjärven päähän. Ja siitä vähän pohjoiseen ja kierretään Vainosjärven rantaan. Tulisiko tuosta 1,5 kilometriä? No niin. Nyt siinä onkin Vainosjärven rannassa suuntaisesti polku, joka helpottaa suunnastusta. Ja järvikin näkyy koko ajan. Varma merkki, että Kalatonjärvi ei ole Kalaton. Tokko nyt kukaan olisi venettä tänne kuljettanut, jos ei olisi kalastus järkevää. Panta oikein ketjullakin. Ja lukkoon. Tuossa on Vainosjärvi ja tuolla on se semmoinen kapea niemi, joka lähtee tuolta missä on tuo hietikko, niin siitä tuommoinen moreeniharju pitkälle tuonne Vainosjärvelle. Tästä ei pää näykään. Vainosjärven rannalla tätä hiekkabiitsiä. Hiekka ei ole oikein hyvä leiriytymispaikka, kun kantaa tämmöset. Penkki. Vähän tuulenkäypä paikka. Tuohon tietysti saa rippari, mutta lasketaanpas rinkka tähän. Ja aika aukea paikka tässä rannassa, mutta illalla pitäisi tyyntyä lähes täysin. Ja yölläkään ei ole kovaa tuulta luvassa. Niin. Laitetaan tämmöiselle maisemapaikalle.
Näin. Vedetään nuo pois, ettei tuli vielä mennä. Luuranko ja pakalla. Tämä on Pikkulammen vesi ehkä ihan priimaa, vaikka ei tuossa nyt enää ole. Mutta muutenkin tää on vähän seisoneen näköistä. Onneksi on tullut tuonne leirin pystytykseen. Olisi ehkä huomaamatta. Tosiaan mä en huomannut, mutta sitten vähän myöhään. Tässä siellä Vuoksella. Loimolauta ottaa sinne. Kalastajaa. Joo, se on ihan hyvä. Jätetään siihen. Polttopuuta. Tämmönen leiripaikka 99. Penkki ja kaikki. Siellä on mainospää. Ja Mainosjärvi ja tämä noin 2 kilometriä pitkä niemi, joka menee kauas tuonne järvelle. Siellä taitaa näkyä Äälisselkä tuolla. Tuota rantaa minä tulin tänään. Tuossa on saari.
Siitä rinkkaa selkää. Mennäs puhutaan jo rinkkaa penkiltä. Kauasti on rinkka keventynyt tässä reilun viikon aikana. Alkoi menossa selkään kuin jonkun kiven päältä. Nyt kun on poutapäivä iltaan asti tiedossa, mikäli ennustukset pitää paikkansa. Niin taas mukava, kun pystyy kulkemaan näissä polkujuoksukengissä. On niin paljon kevyempää kulkea. Yksi kilo jalassa tekee 4 kiloa repussa. Että nämä on se kumisaappaat, mitkä polyrehtaania ne onkaan, niin painaa 1,9 kiloa, noin 2 kiloa. Ja nämä polkujuoksukengät yhteensä vähän vajaa 600 grammaa. On se nyt ainakin se noin 1,5 kiloa vähemmän jaloissa nosteltavana. Eli 6 kiloa on niin kuin reppukantamuksena periaatteessa. Vaanasjärvi jää tuonne. Palankos me vielä takaisin? En. Vaan Vaanasjärvi jää nyt taakse ja Vaanasjärvestä laskujoki menee tässä ja laskee tuonne Vainoslompoloon. Siinä näyttäisi olevan silta. Ilmeisesti tuossa niemekkeessä tai jossain tuolla on joku mökki, koska ei kai tuota siltaa muuten olisi tehty. Sen verran kuitenkin vettä tässä joissa, että projekti näyttää olevan vähän vielä kesken. Tarvikkeita on ja rimoja, mutta vielä tämä viimeinen pätkä puuttuu. Ihan ei ole vatupassia ollut mukana. Nyt on hätä, kun on linnulla pesää tuossa koivussa. Siinä on. En minä muuta kuin otan valokuvaa. No, video. En tiedä, tarkentuuko mun. En tiedä, tarkentuuko mun. Lämmin päivä, niin alkaa olla murhaispesässäkin eloa. Tällä puolukalla on ihan hyvä kasvupaikka tuossa. Pesän päällä. Jaha, kohta alkaa olla puolipäivä. Pitäisiköhän tehdä lounasta. Niin, tämän paikan mä muistan
aikaisemmasta retkestä, että tässä on näitä siltoja tehty tämän Rakkakivikon. Eli tämäkin näyttää olevan uusittu sitten sen jälkeen, kun joskus toistakymmentä vuotta sitten tästä viimeksi vaimon kanssa kuljettiin. Joo, eikä siinä olisi kyllä hyvä paikka kokkailla. Niin, tässä on lounastauko paikalla. Muuta ei ole haittaa, kun noita punaisia muurahaisia paljon. Ovat kiipeillä jalossa. Tässä on nyt Tactical Footballin Tunapasta lounaalla. Siinä kivensuojassa on hyvä tuulen suojapaikka, missä keitetään. Penkkikin on tässä on vähän tämmönen keinomallinen. Oli niin hirveästi muurahaisia, punaisia muurahaisia rupesi pureksimaan jaloista ja joka paikasta tuolla nuotiopaikalla niin siirsin tähän tämmöiseen saarekkeeseen, niin tässä nyt ei näyttäisi niin paljon olevan. Tämän näköistä Tunapasta. Sitten mä oon lapioimaan. No niin, matka jatkuu nyt lounastauon jälkeen kohti Sanilaa. Joo, tässä on nämä pitkokset uusittu. Ja nyt viime aikoina tosi vähän kesken. Alkukylästä aika luolana virtaa. Tämä nyt vähän tutkia oikeanpuolimmainen polku lähtee tuonne Vainosrantaan ja vasen polku sitten tuonne Sanilaan. Tänne ainakin aika vahva polku lähtee, ilmeisesti tää on se Kyräkkäjärvelle hyvä. Kohtahan sen näkee, kun katsoo tuosta kännykän kartasta. No niin, nythän mä tuun jo tien päähän. Kääntelenkki on siinä. Loppumatka onkin tietä ja polkua Sanilaan. Tää ei tää oikein mukavaa kävellä, kun tää on pehmeätä tää hiekka. Tässä menee Sevettijärvelle se on Ruijan polku, jonka ylläpito on jo lopetettu. Jatkuu tuonne Vainosrantaan päin ja siitä eteenpäin, mutta tosiaan sieltä on purettu noita nuotiopaikkoja pois. Mutta onhan se polku vielä siinä kuitenkin. No, tuo on ihan mukava uutinen tässä
on 1,5 viikkoa käynyt saunassa enkä lämpimässä suihkussa. Alkaa tuntua jo, että menisi sellainenkin. Ja vielä on jaksettava. Yksi ylämäki ainakin. Hienoja harjoja ja suppia tässä.